Tervehdys katsojat, lähtö tästä Lehtimäen salelta. Eli nyt olisi tarkoitus mennä tuonne Tuurin kyläkaupalle tästä Lehtimäen salelta. Ja mä lähinnä testaan nyt tässä sitten tätä Huawei P30 Pro akkua. Mä oon aika monta videoa tässä matkan aikana ottanut Kaustiselta alkaen, melkein joka välipaikkani otettu video, ja nyt ollaan Lehtimäellä ja tästä lähdemme kohti, tuleekohan tää nyt yli tästä, ei tule, kohti Tuurin kyläkauppaa. Siinä on kauppa Ilona ja salessa kävin tässä ja Lehtimäen keskusta tässä. Ja tässä Lehtimäellä on vielä toinen pieni keskusta tuossa hetken kuluttua, missä on kirkko. Mutta tää on hyvä pysähdys tässä kaupalla. Kaupalla ostin kylmäkahvia ja kävin vessassa. Se onnistuu tuossa erittäin hyvin, ei ole yleensä jonoa vessassa. Niin olen ottanut tähän niin pysähdyspaikaksi. Tää sopii niin hyvin tähän matkalle. Niin. Pääsee sen vessahomma hoitaa tässä. Mulla olisi tarkoitus sitä lounasta miettiä. Mä ostin tuosta kylmäkahvia. Juon sitä tässä matkan aikana ja lounas olisi tarkoitus. Nyt on tiukka paikka. Menenkö kyläkauppaan lounaalle vai käynkö tuossa Tuurin grillissä? Mutta kyllähän se Tuurin grilli on hyvä toisaalta, mutta sit jos miettii lounas, niin olisi se sitten siinä kyläkaupalla, mutta saa nyt nähdä. Siinähän voi käydä niin, että kyläkaupalla lounaalla sitten burgereita ja pizzaa. Eihän tätä voi tietää. Juu, ja elokuussa mennään alussa edelleen ja 4.8. ja 15 astetta on ja hyvin kesäinen ja lämmin keli. Täällä jalankulkureitti jatkuu tuohon kirkolle asti, että kyllä siinä on satsattu, mutta tässä välillä tää Lehtimäen kauppa ja sitten tää Lehtimäen kirkko, niin mä en ole ikinä nähnyt yhtään ihmistä tuolla kulkevan, eli tuolla aikaisemmin on kyllä nähnyt, mutta tässä välissä en ole koskaan nähnyt. Eli ainakaan äkkipäätään muista. Voihan se olla, että muisti vaan ei sitten tämmöisiä rekisteröi, mutta mun mielestä tää on aina tyhjää täynnä tämä jalankulkureitti. Eli yhtä aikaa näitä paljon rakennettiin, kaupungit tai kunnat satsas näihin ja kyllä ne aika vähäisellä käytöllä, kun ihmiset vaan liikkuu autolla aika paljon. Voi olla sitten, jos ajaisi tässä vaikka alkuillasta tai muuta, niin tässä olisi kävelijöitä ja pyöräilijöitä, mutta tällä hetkellä ei kyllä näy ristin sielua. Joo, ja tässä on tää Lehtimäen kirkon seutu. Siinäkin on joskus joku liike ilmeisesti palvellut. Kauppa siinä on ollut näköjään. Tässä on kohta tää toinen kauppa tässä oikealla, mutta sekin on lopettanut toimintansa. Toi pyöräkin on tossa ollut vaikka kuinka kauan tossa kaupan kyljessä. Mut tosiaan Ähtäriin pääsis tonne ja Virroille tonne ja Soiniin ja sitten oikealla menis sitten niin Seinäjoelle ja Kuortaneelle, mutta mehän menemme tästä töysään niin, että naksahtaa. Siellä olisi kirppis auki, sekin on omakotitalossa. Olisi sen tonnekin tietyllä tavalla menemistä. Kirppiskin on vähän mennyt siinä, että semmosia hyvin löytöjä on vaikea löytää, kun ihmiset pystyy tuolla Google-lenssillä katsomaan tavara mikä on ja minkä arvoinen se on, niin semmosia kirppislöytöjä on tosi vaikea nykypäivänä tehdä. Eli kyllä ne hintataso on tiedossa joka paikassa.
Joo, leppoista ajelua ja suomalaisessa luonnossa. Tänään on kyllä aika monta ajeluvideoa tullut ja se on ihan hyvä, että näitä nyt tulee sitten kesäisestä Suomesta. Omalla tavallaan näissä on paljon samojakin reittejä, mutta kyllä näissä tulee eri reittejäkin. Se on vähän... Tänään mä ajattelin hieman eri reittiä, mutta sitten kuitenkin tää tuntuu tänään niinku parhaalta. 11.09 lounasaika on alkanut. Ei mä nyt paljon siitä myöhästy. Kyllä kai tässä nyt puolessa tunnissa ajaa Tuurin kyläkaupalle, luulisin. Saa nyt nähdä. Täällä on kyllä nämä tiet tehty niin mutkaisiksi, että ei voi kuin hämmästellä entisajan tapaa rakentaa teitä. Että eihän tässä ole mitään järkeä tehdä mutkaa mutkan perään. Asfalttiikin kuluu paljon enemmän kuin jos tuosta on suoraan vedetty. Vaikka ne menis minkä rajojen mukaan nämä tiet, niin siitä huolimatta niin teitä rakentaessa kyllä tässä niin miettii, että miksi nämä mutkat on tähän tehty. Mä en oikein mitään järkevää syytä keksinyt, vaikka puhutaan niin, että tonttien rajat ja muut on kulkenut määrätyllä tavalla, niin siinä olisi pitänyt vaan lunastaa Maajussilta pätkää, että tehdäänpä suora tie. Ei siinä sen kummallisempaa ole. Sitten pakko lunastus, jos ei suostu. Eihän tässä tämmöisen mutkatiessä ole mitään järjeä häivää. Tuosta meni Sähtärin rantaan. Siellä on tanssilava, ei siellä paljon muuta taida olla kyllä. Näin ohikulkijalle. Mitä mieltä olette tästä mutkista? Onko tässä niinku järjeä häivää? Tuostakin vaan talo yli niin, että heilahtaa tie. Mutta kun tässä katsoo näissä pelloillakin, niin ei jumalauta näitä mutkia. Kesällähän nämä nyt tässä menettelee, jos on talvella nämä on kyllä hankalia. Että tienhoito kun on mitä on ja sitten tämmönen mutkatie. Niin joo. Ei se ihme, Suomessa kasvaa niin hyvin ralliautoilijoita, kun ne joutuu täällä näitä mutkateitä ajaa. Kavalaa mutkaa. Olisiko se niin, että Lehtimäki on saanut määrärahaa asfaltin tekoon ja sitten sitä on jäänyt yli sitä rahaa, niin on pistetty mutkalle asfalttiin, niin saa määrärahat käytetty. Nyt kun tullaan Alavuuden puolelle, niin huomaatteko mutkat vähenee. Joo, olisiko se siitä? Lehtimäki on saanut määrätyt miljoonat asfaltin tekemiseen ja sitten on laskenut, että asfalttia jää yli, niin ne on pistetty tommosen mutkatien, niin saa määrärahat käytettyä. En tiedä, kamalia mutkia kyllä. Ja vähän mutkat oikein, kun tultiin Alavuksen puolelle. Arvoisa katsoja, kommentoi videoita ja muistahan yläpeukku. Ja yksi tärkeä asia, kanavan voi myöskin tilata. Ja tuohon videoiden alle mä laitan yleensä tommosen coffee-linkkiin, että kahvit voi myöskin siitä tarjota, jos haluaa. Ei oo pakko toki. Joo, nyt tulee jo kivempaa tietä ajaa, kun on niin mutkaista. Seuraavana
paikkana meillä on tietysti tuo Töysä ja siitä sitten käännymme kyläkaupalle. Toihan nykyisin toi Töysä taitaa kuulua Alavuteen ja toi Tuurin kyläkauppa. Ennenhän ne oli omia kuntia Töysä ja oliko se niin, että Tuuri kuului Töysään, että se on vaan ollut Töysän kylä. Keskisen myötä kasvanut vähän emäpitäjän ohitse. No on se vähän kasvanut Alavuuden ohikin, että kyllähän Töysä tai tuo Tuuri on isompi. Isimmiset tietää paremmin kuin Alavuuden. Täällähän tulee asutusta. Heikin tupaus ja maatulen majoitusta. Täällä on muuten näitä paaleja, mitkä oli siellä Itä-Suomessa auottu ja rikottu. Toivottavasti se ei ole mikään uusi muotivillitys, eikä mikään TikTok-haaste. Kyllä se on maanviljelijällä aika raskasta, että tuommoista tuhoa tehdään. Ritola. Nyt otetaan Ritolasta Ritolat. Nyt päästämme taas mutkista ja kapeasta tiestä nauttimaan. Kyllä tätä miettii tätä tien rakennusta, että jos tosta säästetään asfalttia, kun tehdään kapea työ ja jos tehdään ei kapea-aihinen, vaan jos tehdään kapea tie, kun säästetään asfalttia, niin sitten se tuhlataan tähän mutkaan, eli en mä oikein ymmärrä. Onko tässä mitään järkeä? Mä luulen, että me ollaan aika lähellä Töysää ja tässä on tätä taloa jo sen verran. Kyllähän tässä niin automaattisesti ohjautuvalla autolla voi olla tekemissä, on niin paljon mutkaa. Lähtisitkö sinä tässä Teslan kyytiin, mikä menee automaattisesti? Siellä on kesäteatteri oikealla. Mikko Raiski. Kesäteatteri, joo. Lähtisitkö Teslan kyytiin tänne teille, mikä kulkee automaatilla ilman ohjaajaa? Mä en kyllä lähtisi. Ja toi oli varmaan sitten se Ritola tossa. Katsotaan näkisikö tästä paljon, tässä on Töysää, ei tästä näe kyllä. Eikö tää Töysää ala olemaan? Niin kai sitä silloin tarvii merkkatakaan.
tuolla sen mutkan jälkeen, parin mutkan jälkeen tuleekin se. Kyllä se Ähtärin tie on parempi ajaa kuin tää Töysän tie tuolta, jos tulee Lehtimään. Siinä on Ähtärin tiessä, niin loppupäässä on vähän juttu, mutta tää on aika mutkainen tie. Tässä on älytön mutkamäärä. Kädet tulee kipeäs, kun veivaa rattia mutkien takia. Joo. Tässäkin, kun tuolla näkyy edessä tää tie tuolla, niin tossa on ihan suoraan vedetty tää tie, niin mikä helvetin takia tää kiertää tää mutka? Mä en pysty ymmärtämään. Katsokaa minkä mutkan tää tie. Ja tonne kun katso, niin siellä jatkuu toi tie ton pusikon jälkeen. Ei siinä ole taloja välissä, niin mitä järkeä tässä on? Täällä katsokaa, se olisi tänne tullut se tie, kun se olisi suoraan vedetty, niin tämmönen helvetin mutka tehdään tähän väliin. Onko se niin, että Töysälläkin on sit ollut liikaa määräraha asfalttiin, niin pistetään mutkalle, kun jäisi yli rahaa, jos suoraan vedettäisiin. Helvetti näitä mutkia. Oho. Mitä olet mieltä, arvoinen katsoja? Onko tämä ihan typerää näitä mutkia tehdä tämmöiselle tielle, missä olisi mahdollisuus se suoraankin vetää, ettei olla missään isoissa liikekeskuksissa? Ja tossakin oli pelkkää peltoa ja sitten pieni pala mettää, niin siitä on hyvin voinut huitasta kyllä tien suoraan. Niin tämmönen ihan tyhjänpäiväinen lenkki tuolta. Vai onko näitä kännissä tehty näitä tiet? En tiedä. Ja siihen pantu taas vähän mutka. Jumalauta, välimutka puuttuu tästä, olisi vähän tonne oikealle kaartaa vielä. Kuortane 28 ja Töhniin 5. Nythän me ollaan aika lähellä jo Töysää, kun täällä jo jalankulkijoilta tehty kulkureitti, mutta kuten taas havaitsette, niin ei täällä vilkkaita nää ole nää jalankulkureitit. Mutta toisaalta kun miettii tässäkin, niin jos tässä pyörällä tai kävellen on ja tää näin mutkasta ja tämmöistä epämääräistä tie, niin oishan täällä aika ilkeä mennä. Toki tässähän nyt näkyvyys jo paraneekin ja muutenkin. Sepänniemi olisi siellä vasemmalla 3 kilometrin päässä. Siellä sais mökkiä ja kahvia uida. Epäilen kyllä tuota kahvia, mutta saahan sitä epäillä, joka se sen kumman. Suomessa on paljon paikkoja, missä näytetään tuon ruokaa ja kahvia, kun meet, niin olemme suljettuja. Jossain paikoissa olemme suljettuna heinäkuun ja jossain olemme auki vain viikonloppuisin ja niin edespäin. Eli noit kyltithän vois sitten päivittää joskus, mä oon vähän sitä mieltä. Koska se tekee sen, että kun ajaa ja katsoo, että tuot saa ruokaa ja kahvin, niin ei viittii mennä, kun miettii, että se kuitenkaan ole auki. Eli se on vähän se sama juttu kuin sitä siinä vitsissä lähdetään lainaa sitä rengasavainta tai mitä se on. Ei se kuitenkaan lainaa ja heittää kiveä ikkunasta sisään. Joo. Mutta mutkista huolimatta mä lähestymme kyläkauppaa jonkun ajan kuluttua ja 11.22 on, niin mä nyt käyn katsomassa siellä, että mikähän olisi lounaana ja jos se sitten osuu kohdilleen, niin aterioin siinä ja se on se lounaspaikka siinä kyläkaupalla, se on ihan ok ollut kyllä.
Mutta saa nähdä, onko, jos siellä on joku kasvisjuttu tai Tex-Mex-päivä, niin mä menen sitten nakkikioskille. Tai sitten jopa hätätapauksen Alavuksen APC. Mä en kyllä mielellään menisi APClle, että se on vähän semmonen pakkopullainen APC monesti. Siinä on Töysän koulukeskus ja urheilupaikka. Ja hyvin on Huawei P30 Pro patteri kyllä kestänyt, että Evijärveltä asti kuvattu ja kaikki nämä paikat melkein matkalla, niin onhan se vanha puhelimessa akut on ihan eri luokkaa kuin nykypäivän puhelimessa. Entisaikana tehtiin käyttöön varten, mutta nykypäivänä tehdään sitä varten, että sä vaihdat puhelimen jonkun ajan kuluttua, tehdään niin huonoja akkuja. Vaikka hirveet on ne lupaukset, mutta todellisuus on toista. No toki nykypäivän puhelimissa tulee koko ajan sovellusta ja muuta niin hitokseen. Tosta pääsee Töysän keskustaan ja siinä on S-bensapiste ja sitten siinä on kauppa, mutta ei siinä nyt paljon muuta ainakaan ne ohikulkijalla olekaan. Eli Töysän keskusta oli siinä. Sale siinä on joo. Postiauto sinne menee, että ilmeisesti Salella posti kuitenkin on vielä. Mutta kyllähän tuo painopiste on tonne, totta kai mennyt tonne Tuurin kyläkaavalle. Siinä on hautausmaa. Tässähän oli risteyksessä joskus joku vilkas huoltoasema, mutta ei sitäkään vuosi enää ollut. Eli keskinen myy bensaa halvemmalla. Mitäs mulla on muuten? Palkit alkaa olla 2 palkkia. Pitäisikö siihen tankata? Saa nyt nähdä viitinkö. Mä en oo ajatellutkaan ollenkaan tätä bensasysteemiä tässä, mä vaan ajan. Puhelin soi, mutta ei pysty vastailemaan. Eli tässä oli tää aikoinaan tää huolto. Joku kioski siellä vielä on, mutta tuskin tuo Tuuri olisi 5 kilometriä. Viisi kilometriä Tuuriin. Alavuksella olisi 12 ja Seinäjoelle 65. Joo, siinä on ilmoitus Keskisen kyläkauppa 5 kilometriä. Mitäs tuolla oli meijeritie tuonne oikein? Onko siellä ollut meijeri jossain piilossa? Housun kylä, juu. Minkähän takia muuten housuja kutsutaan housuiksi? Miksei se ole pelkkä housu? Siinäpä on pohtimista. Miksi se on monikossa? Housut. Jos otat mukaan, kun sä lähdet, sä otat 2 housut, niin sä otat housut mukaan. Jos otat 1 housun, niin sä otat silti housut mukaan. Johtuuko se siitä, että housuissa on 2 lahjetta, niin siksi ne on housut. Siinäpä on taas pohtimista tekoälylle.
mites tää nyt näyttää? 25 minuuttia kestänyt tää video. Ei tosta Lehtimäeltä kyllä kauan tänne ajanut, vaikka on mutkaista tietä aika paljon. Eli nopeasti se kuitenkin taittuu tossa toi matka. Joo, mielenkiintoista. Sehän täytyy sanoa, että kauppaan menee, niin tarvitsen housun. Housuthan tarkoittaa, että tarvitsee 2 housua. Vaikeita asioita. Kyllä tää suomen kieli on omalla tavalla hauska ja eihän näitä syvällisesti kannata pohtia, mutta nämä on mun näitä höpötyksiä vaan tässä ajon aikana. Ja kauppa kyllä on 1,6 kilometriä. Siellä on Saurakallio. Siinä on tehty varmaan uusia asuntoja tämän kyläkaupan innoittamana. Ei ollut Saunakallio, oli Saurakallio. Järvenpäässä on Saunakallio, sinne on tehty asuntoja, joku muu innoittanut kuin kyläkauppa. Mut joo, muoti-outlettia täällä on ja en tiedä mitä se muoti sitten on. Rallimuseo olisi siellä ja Jari-Pekka Latvara putiikit on tuossa, on sillä lääniä täällä kanssa. Jari-Matin rallimuseo. Ei ehkä ole tarvetta käydä siellä, mutta joku joka haluaa käydä, niin saattaa käydä. Siinähän se on oikealla. Passion for Rowing. Minun englantihan olikin täydellistä ja se vaatiko pientä hiomista vaan. Meinaa englannin kielelle. Silloin se taas vähän mun puheeseen kanssa, jos englannin kieltä vähän hiotaan niin onpa isoja monttuja. Tässä on tää junanrata, niin Seinäjoki, Alavus ja Jyväskylään kun toinen menee. Siellä on junamajoitus oikealla, oma säästöpankki. Tää menee näköjään tonne aseman suuntaan, eli sinne pääsee myöskin parkkiin tonne taakse, mutta menee täältä. Perinteinen kyläkauppa vuodesta 1991, eli tää on laman alla perustettu, että Keskinen on ottanut kyllä ison riskin tässä. Mut Keskinen on riskimies, niin se pystyy ottaa isoja riskejäkin. Täällä on kyllä tietyöt menossa nyt keskellä kesää. Vähän mietityttää, kun kesä on tätä loma-aikaa ja paljon ihmisiä liikkeellä. Miten nämä remontit, tietyöt just kesään osuu. Kyllä mä vaan hämmästelen tätä. Mutta mä hämmästelen monta muutakin asiaa. Että maailmassa monta ihmeellistä asiaa, mitkä hämmästyttää ja kummastuttaa pientä kulkijaa. Näinhän se on. Mutta olen aina ihmeissäni kun liikun, että miksi ja miksi ei. Mutta tämmöstä on. Kato, saataisiko me tähän auto mihinkään kivasti. Edes siedettävästi. Tuohon ei ehkä saa. Ja mut joo, olemme kyläkaupalla. Kiitos kun vaivannut katsoa.